Koulun tehtävä on antaa nuorelle valmiudet, mitä se tarvitsee tulevaisuudessa, ja kasvattaa nuori siihen. Ehkä niin kuin kaikki tällaiset monet muutkin valmiudet, mitä siellä on, että niin kuin aktiivinen kansalaisuus tai jotain niin kuin demokratia tai jotain tällaisia niin kuin pehmeitä arvoja, ettei se ole pelkkää sitä substanssia, vaan siellä on myös monia muita asioita, mitä koulu opettaa.